tiedä, mitä se mikseri se. Onko valmista? No niin, hei vaan ja toivottavasti kaikki koette ittenne oikein tervetulleeksi tänne. Ihana nähdä teitä näin pitkästä aikaa. Ja meillä on tänään täällä Helena Hakkarainen jakaa Jumalan sanaa ja sitten Juhan Kiiskinen on laulamassa. Että tästä tulee hyvä kokous. Lapsille sitten on puuhavaunu tuolla alakerrassa kahvion puolella, että jos on lapsia mukana, niin sinne voi mennä puuhastelemaan. Mä en tiedä, millainen sun kesässä on ollut ja kuinka onnistuneeksi tai epäonnistuneeksi tunnet itsesi, mutta mä sain semmoisen ajatuksen muistuttaa meitä itse kutakin siitä, että mitä Jeesus sanoi Markuksen evankeliumissa luvussa 2 ja jakeessa 17. En minä ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä. No, eikö Jeesus sitten tullut kaikkia varten? No kyllä tuli. Mutta Raamattu sanoi, että me ollaan kaikki syntiä tehty ja ollaan Jumalan kirkkautta vailla. Mutta silloin kun mä en ollut uskossa, niin musta tuntui, että mä olin aika hyvä ihminen. Ja joskus me uskovatkin voidaan olla niin erinomaisia ja hyviä ja vanhuskaita, että meillä on vaara joutua siihen toiseen kategoriaan. Itse apostoli Paavalikin sanoi ensimmäisessä Timoteuskirjassa näin, että Kristus Jeesus on tullut maailmaan syntisiä pelastamaan, joista minä olen suurin. Riippumatta siis siitä, kuinka epäonnistuneeksi sä tunnet itsesi, niin Jeesus on tullut sinua varten ja minua varten ja meitä kaikkia kurjia syntisiä varten. Paavali jatkaa siinä Timoteuskirjassa, sillä siksi me vaivaa näemme ja kilvoittelemme, että olemme panneet toivomme elävään Jumalaan, joka on kaikkien ihmisten vapahtaja, varsinkin uskovien. Jumalan armo, se riittää. Valitusvirret 3.23 sanoo, joka aamu Herran armo on uusi, suuri on hänen uskollisuutensa. Ja tähän suureen Jumalan armoon ja uskollisuutemme sanaan tänäänkin panna toivomme. Mä oon pyytänyt tähän alkuun, että Sirpa Hasselström tulee johdattamaan meitä rukoukseen. Kirjallisia rukousaiheita ei ole yhtään, mutta onko teillä sydämellä jotakin, niin voitte nostaa käden. On melkein kaikilla on jotakin. Minä haluan lukea ensin tämmöisen Raamatun paikan ennen kuin rukoilemme. Mooseksen kirja, ensimmäinen Mooseksen kirja 3.7. Herra sanoi, minä olen nähnyt kansani kurjuuden Egyptissä. Ja kuullut, kun he huutavat sortajiensa tähden, minä tiedän heidän tuskansa. Tämä koskee myös meitä. Herran silmät valvomat meitä. Hän tietää, missä me asumme. Hän tietää meidän murheemme. Hän tietää myös meidän ilomme aiheet. Ja hän on luvannut olla kanssamme joka päivä maailman loppuun asti. Saamme turvallisesti levätä hänen käsissä. Me rukoilemme nyt tämän Jumalan palveluksen puolesta. Me rukoilemme Helenan puolesta, kun hän tulee julistamaan meille sanaa, että hän rohkeasti puhuu sen, mitä Pyhä Henki on hänelle antanut puhuttavaksi. Ja anna meille, Herra, kuulevat korvat ja avoin sydän, että me otamme vastaan sen sanan, mitä Pyhä Henki puhuu, ja myös muistamme sen viikolla, ja mietiskelemme, Herra, sinun ajatuksia,
Ja sinä olet tosiaan luonut olla meidän kanssamme joka päivä maailman loppuun asti. Et sinä hylkää, etkä jätä. Et sinä halua rankaista meitä, vaan sinä rakastat meitä suuresti, suurella rakkaudella sinä vedät puolesi. Halleluja, sinä olet kaiken ylistyksen ja kunnian arvoinen. Emme kyllin pysty sinua ylistämään ja kiittämään kaikesta hyvästä, mitä me olemme saaneet. Kiitos Jeesus, halleluja, aamen, aamen. Ja nyt Juhan Keskinen tulee laulaa meille pari laulua. On onnellinen vaeltaja. Käyn maailmaa tapparempaan, ei siellä tuskaa, vaikeuksia, on kirkas määrän matkallaan, saan nähdä isän taivaallisen. Ei enää tarttes harhaillaan, käyn yli virran voittajana, ja olen vihdoin mä kotona. Pian kaikuu laulu vapaudessa. Alunan rauhan sieluni, kunnia suuri kansan olla, nyt elä saa, mä iätin, saan nähdä isän taivaallisen, ei enää som fyller alla, så rik på tro, fasthet och kärlek är. Jag som Maria till din bot vill falla, mot ingen vil och plats är skön som är. O frälsare, ditt sköna namn jag nämner, ifrån mitt hjärtas djup jag lovar dig. Du har ju himlens härlighet mig givit, i evighet skall jag få vara där. Mitt liv är då ditt ord har blivit lyktan för min fot. När du mig in i provets lov sände, din egen ande.
tomu. Mut ellen alti imit järta pinna, o Herre teen mei viidin tjäliks so jokan feinar fönit rike vinna, o rikkaden ir syndens sorgione. Jag ingen högre önskan har på färden än att få tjäna dig i trohet här. Så hjälp mig vara ljus och salt i världen och tända hoppets sol där sorgen tär. Du är mitt allt, o Jesus, du är livet. Halleluja, du all min lovsång är. Du har ju himlens härlighet med evig. I evighet skall jag få vara där. Otetaan tähän väliin ilmoitusasioita. Ja nyt torstaina 22. elokuuta kello 17.30. Täällä on rukous- ja raamattutunti. Sitten lauantaina 24. elokuuta kello 12 on katulähetystapahtuma taas tässä kirkon ulkopuolella. Ja ensi sunnuntaina sitten 25. elokuuta kello 16 Jumalan palvelus, ja siellä puhuu Oral Hatava, ja hänellä on aiheenaan seurakunta. Sitten myös torstaina 29.8. kello 11 on kahvila päivävapaille, että sinnekin Erkki ja tiimi toivottaa tervetulleiksi. Sitten vähän etukäteistietoa syyskuusta. Nimittäin lauantaina 7. syyskuuta kello 15, silloin alkaa tämmöiset hyvän olon lauantait tuolla Märstassa Möbelgårdenilla. Ja siellä on yhteislaulua, grillausta ja yhdessäoloa ja hyvää oloa, niin kuin nimikin sanoo. Ja näitä tulee olemaan sitten kolmena kuukautena 5.10. ja 2.11. on sitten ne seuraavat tapahtumat. Ja mä oon tosi iloinen tästä, että tämmöistä kokoustoimintaa on. Mä olin kesällä Salossa ja siellä kävin helluntaiseurakunnassa ja niillä oli semmoisia vapaamuotoisia iltoja siinä maanantai-iltaisin, missä voidaan olla yhdessä ja oppia tuntemaan toisiamme. Ja mä todella iloitsin sitten, kun mä tulin kotiin ja sain kuulla näistä tapahtumista, että mennään sinne hyvään oloon. Siellä on mukana Leevi Ahopelto ja Kompas Musiik Suomesta myös. Tähän väliin otetaan sitten vapaaehtoinen lahja seurakunnan työlle. Siellä on varmaan, mä en nyt näe onko täällä missä SWIS-numerot näkyvillä, mutta toivottavasti on. Ja Juhan Kiiskinen tulee johdattamaan meitä yhteislauluun ja sen jälkeen hän laulaa vielä toisen laulun. Ja tämän jälkeen sitten Helena Hakkarainen tulee jakamaan meille Jumalan sanaa. Lauletaan päivä vain hetki kerrallansa. Päivä vain ja hetki kerrallansa, sitä lohdutuksen aina saa. Mitä päivä?
päivä tuokin tullessani saa. Isä hoitaa lastaan armollaan. Kädessään hän joka päivä kantaa, tietää kaiken mitä tarvitsee. Päivän kuorman vedon hetket antaa, murheeni kuin ilon seisteeseen. Joka hetki hän on lähelläni, joka aamu antaa armonsa. Herra, huomaan uskon elämä. Ja neuvonsa, surut huolet eivät liikaa painaa, ne hän ottaa itse kantakseen. Niin kuin päiväs, niin on voimassa aina, tähän tuvaan yhä uudelleen. Kiitos Herra lupauksistasi, sinä annat minun levätä. Kiitos olkoon lohdutuksestasi, annat voimaa sana lähteistä. Suomun ottaa isän kädestäsi. Päivä vain ja hetki kerrallaan, kunnes johdat minut kädelläsi, riemun maahan päivän kirkkaan. Olen kuullut, on kaupunki tulla. Yllä maan täällä pilvien kustain. Luna välkkyväi taivasten rantaan. Siellä kerran tahollamme saa. Alleluja, mun lauluni raikuu. Alleluja, mä kaupunkiin kuljen, vaikka jalkani uupuen vaikuu. Joka askel mua kotiin päin vie, olen kuullut. On maailman vaivaa, ilman kyyneltä taistoa huoltaa. Kipu, sairaus ja tuskaa ei tuota. Siellä kerran ahollamme saa. Alleluja, siellä muita voimme. Halleluja, jo epäilys haihtui. Enän koskaan en harju en kulje. Olen saapunut Jumalan luo. Olen kuullut ton valkoinen puku. Ja on hohtavat kultaiset sekä autuas taivainen suku. Siellä kerran olla minä saan. Halleluja, nyt henkeni kiittää, kun jo kuulla voi taivaisen laulun. Sinne katkeen.
niin maahan muuttaa. Tiedän siellä jo pian olla saan. Alleluja, nyt henkeeni kiittää, kun jo kuulla voi taivaisen laulun. Side katkee, niin maahan. Tiedän siellä jo pian ollaan saa. Vaihdetaan paikkaa. Rauhaa. Ja Jumalan rauhaa. Katsotaan, jos tämän saisi vähän korkeammalle ilman, että koko homma kaatuu. Noin. Siitä onkin aikaa, kun mä oon tällä paikalla seissyt. Mutta te istutte siellä joka sunnuntai melkein, eikö vaan? Ja turvallista ja ihanaa se on, tietysti. Tähän ihan alkuun haluaisin tuoda terveisiä lastenleiriltä, ja Päivi tuolta tuo kohta kuvia. Mä en tiedä, tuleeko ne tähän mun selkäni taakse vai tuleeko ne tähän minun oikealle puolelle, teidän vasemmalle puolelle. Et jos on vaikea katsoa sieltä puolelta suoraan ylös tonne, niin voi tietysti siirtyä tällekin puolelle. Sä valitset itse. Täältä ne taisi tulla. Mun selän taakse. Tässä sitten, oi tää on vähän, ehkä sä näet sinne taakse. Jari vähän sammuttaa valoja. Se on hyvä, kun on näitä tekniikkoja. Annetaanpa teknikolle aplodit! Olisi se vähän, meikäläisellä menisi peukalo suuhun, jos pitäisi noita hommia hoitaa. Tässä näemme Hanna Kiiskisen opettaa lapsia kahdesta miehestä ja heidän kahdesta eri rakennustyylistä. Toinen rakensi hiekalle ja toinen rakensi kalliolle, ja te tiedätte, mitä tapahtui. Kati, joka istuu tuolla oikealla, hän oli myös opettamassa. Ja lapset oli täällä ylhäällä, oltiin sen takia, kun niillä oli tarkoitus porata tuolla alhaalla. Ja te tiedätkö, iso porakone poraa betonia, niin siinä ei paljon meikäläisen ääni sen yli yltä. Katsotaan, jos saadaan seuraavia kuvia tässä pikkuhiljaa. Täällä meillä oli tietysti ruokaa, oli keittiössä emännät, oli Sirpa Hasselström ja Elvi Vilenius. Ja hyvää ruokaa oli, totta kai. Vanhat konkarit keittiössä. Pieni paussi. Vähän pitempi paussi. No niin, siinä tuli. Lapset askarteli aina. Jotkut sanoivat, minkä takia pitää askarella. Sen takia, kun se täydentää sitä opetusta. Kun käsin tekee jotain, niin muistaa sen, mitä korvat on kuullut. Jatketaan vaan. Sitten tietokilpailun päätteeksi piti saada tietää, mitkä oli oikeat vastaukset. Tässä Kati Vattad ja Saara Närvä on hommissa. Ulkoiltiin myös. Joka iltapäivä käveltiin tuonne puistoon, Brandengenin puistoon, mikä on tässä ihan lähellä, ja siellä on eläimiä. Ja monet näistä lapsista ei ole koskaan tavannut lampaita, puhumattakaan, että olisi koskenut heihin. Ja täällä sitten opastuksen avulla sai leiriläiset vuorotellen käydä tuolla sisällä. Siinä oli pitkä jono, että eräänä päivänä ei ennätetty kaikkien kanssa menemään, niin saatiin siirtää seuraavaan päivään. Lampaat oli niin tosi suloisia ja pehmeitä ja kilttejä. Ihan niin kuin meidän lapsetkin, tietysti. Ja ohjaajat välillä käänsivät selän lapsille ja hengähti vähän. Siellä Saara ja Kati ja Hanna. Lapset tuolla pyöri. Milloin tuossa Keinussa ja milloin Liukumäessä. Sitten lauantaina laitettiin kaikki lapset ja ohjaajat autoihin ja ajettiin Nynäshamniin. Siellä on semmoinen vapaa-ajanviettopaikka kuin Lövhagen.
Ja siellä pystyy uimaan, grillaamaan ja tekemään kaiken näköistä mukavaa. Ja me pelattiin tämmöistä kuin frisbee golf, jos joku on kuullut siitä. Meillä Janne Kemi tuossa selkä tänne päin oli hyvä ohjaaja ja opasti lapsia. Ja se oli oikein mukavaa lasten mielestä. Ja sen jälkeen sitten mentiin uimaan. Ja kiitos esirukouksista. Oltiin yhtä monta, kun tultiin rannalta, kun mentiin sinne. Ei kukaan hukkunut. Kaikki pysy hengissä. Ja tietysti suomalainen vihannes, makkaran grillausta. Kyllä oli hyvää. Et saanut maistaa. Et ollut mukana. Ehkä ensi vuonna, jos Herra suoja elämme. Ja tietysti siellä sitten fiikattiin grillauksen ja uinnin jälkeen. Ja kyllähän kotitekoiset pullat ja sämpylät maistu. Kiitos teille leipojat. Mä tiedän, ketkä te on, ja Jumala tietää myös, ketkä te olette. Ja. Kiitos. Se taisi olla se. Terveiset leiriltä. Ja olinhan mä tietysti kesälomalla kanssa. Jotkut teistä ihmetteli, että kiva nähdä sua, en ole nähnyt pitkään aikaan. No kyllä, mä kohta on kuukauden ollut täällä kirkolla, mutta kun mä aina on tuolla alhaalla, niin ei välttämättä näy täällä ylhäällä. Oltiin Ahdin kanssa 10 päivän lomamatkalla Pohjois-Ruotsissa. Ja se oli oikein kiva matka kaikin puolin. Siellä nähtiin poroja ja porojen lisäksi siellä oli En tiedä kumpaa mikrofonin. Tuhannen tällaista, kiitos. 3 yönä jouduttiin vaihtamaan paikkaa, kun oli niin hirveästi hyttysiä. Mutta silti nautittiin lomasta, se oli mukavaa. Varmaan säkin oot joskus kokenut tällaista, että tulee tämmöisiä yllättäviä ystäviä sun lähelle. Ja ajattelin, että mun täytyy tämä teille. Mikko auttoi mua äänittämään nämä. En tiedä, oliko just tämä hyttynen siellä, mutta tiesitkö sä, että se on naaras hyttynen, joka inisee. Ja se saa sen ininän aikaan sillä tavalla, että se räpyttelee niitä siipiään. Ja sillä tavalla ne kommunikoi keskenään. Varmaan tiesit. Tai sitten tiennyt. Uutta tietoa. Ja ne pitää erittäin vahvoista tuoksuista. Että jos laitat paljon parfyymiä päälle, joko partavettä tai hajuainetta, niin sitten varmasti saat ystäviä. Tulee näitä pikkusia siivekkäitä. Tykkäävät tummista väreistä, ei pidä valkosipulista, valkosipulin hajusta. Ne inhoaa sitä. Jos sanot, että en syö valkosipulia, koitahan joskus, kun on hyttysilta ja syöt valkosipulia, niin saat olla rauhassa. Ja Ruotsissa, huomio, niitä on 2500 eri lajia hyttystä. Mutta vain 50 niistä on pistävää. Että kannattaa olla semmoisella alueella, missä on näitä on 2250, jotka ei pure. Tai 2450, niin. Muuten, en mä aio puhua tän enempää. Puhutaan täältä, joko. Onko teillä mukana? Kännykässä on monella. Ja mulla on tämmöinen oikein vanhanaikainen painava, kun näkö on heikentynyt niin, että pitää olla kunnon raamattu, että näkee tekstiä. Ikää tulee, myös minulle niin kuin sinulle. Jumalan kutsu ja ihmisen kutsun toteuttaminen on niin kuin mun aihe tälle päivälle. Ja mä luen nyt raamattua täältä. Yleensä mä puhun omiani niin paljon, että luetaanpa raamattua ihan, mitä sana sanoo. Eli täältä ensimmäinen Mooses 6 ja vaikka 5. Mutta Herra näki, että ihmisen pahuus oli suuri maan päällä ja että kaikki hänen sydämensä ajatukset ja taipumukset olivat kaiken aikaa ainoastaan pahat. Silloin Herra katui, että oli tehnyt ihmisen maan päälle ja hänen sydämensä tuli murheelliseksi. Herra sanoi, minä pyyhin pois maan päältä ihmisen, jonka loin,
Minä hävitän ihmiset ja eläimet, myös pikkueläimet ja taivaan linnut, sillä minä kadun, että olen ne tehnyt. Noa sai kuitenkin armon Herran silmien edessä. Toinen käännös sanoo, Herra iloitsi Noasta. Nämä on Noan suvun vaiheet. Noa oli aikalaistensa keskuudessa hurskas ja nuhteeton mies, ja hän vaelsi Jumalan yhteydessä. Noa oli lapsesta pitäen kuullut Jumalan ihmeistä. Kotona, isän kodissa, Lemekin luona kerrottiin Jumalasta ja kuinka pystyi pitämään yhteyden Jumalaan rukoilemalla, kuuntelemalla kertomuksia Jumalasta. Hän ymmärsi, kuinka tehdään Jumalan tahto. Noalle syntyi 3 poikaa, Sem, Haam ja Jaafet. Mutta maa oli turmeltunut Jumalan edessä ja tullut täyteen väkivaltaa. Ja silti luomisesta oli noin mennyt 1000 vuotta vaan. Ja se oli tullut täyteen väkivaltaa. Kun Jumala katsoi maata, hän näki, että se oli turmeltunut, sillä kaikki liha maan päällä oli turmeltunut vaelluksensa. Jumala oli yhtä murheellinen ihmiskunnan vaiheesta, niin kuin me vanhemmat joskus voidaan olla lapsiemme vääristä päätöksistä. Mutta ei me voida tehdä päätöksiä lapsiemme puolesta. He tekevät omia päätöksiä, kun ikä on heillä olla aikuinen. Sen ajan ihmiset valitsi synnin sen sijaan, että olivat yhteydessä Jumalaan. Ja Noa oli valinnut elää lähellä Jumalaa. Vaikka hänen ympärillään olevat ihmiset tekivät ihan täysin toisten, hän valitsi Jumalan yhteyden, Jumalan läheisyyden. Voisi sanoa, että meillä on sama tilanne tänään. Kuunnellaan uutisia radiosta, TV:stä, netin kautta, mitä siellä on maailmassa. Kaiken näköistä pahuutta, ilkeyttä, murhaa, tappamista, tuhoamista, pahan puhumista, sotia. Menneen viikon aikana, kun olin perheen kanssa Arbogassa, niin seuraavana päivänä kuulin, että siellä oli tehty murto Pingstkirkkoon, kirkkoon. Oli varastettu tietokoneita ja eri muita teknillisiä tavaroita. Niin Jari, pidä lukon takana ne meidän laitteet siellä, ettei kukaan vie meidän noita teknillisiä tavaroita. Ne on arvokkaita. Kyllä tämä maailma on muuttunut pahaksi, joskus kuulee sen lauseen. Mutta onko mitään uutta auringon alla? Onko maailma pahempi tänään kuin eilen? Ei. Se on ihan sama. Ei ole mitään uutta auringon alla, sanoo sananlaskuissa. Ja varmasti Noa yritti monena vuotena naapureilleen kertoa Jumalastaan. Mutta kun ihminen on valinnut, niin ei sitä voi kääntää ja muuttaa ihmisen valintaa. Hän yritti vaikuttaa positiivisesti ympärillä oleviin ihmisiin. Miten sä vaikutat sun ympäristöön? Millä tavalla? Oletko positiivinen vai annatko sen pahuuden, sen välinpitämättömyyden tarttua sinuun, kun olet tuolla maailmassa? Sukulaisten parissa tai työpaikalla tai koulumaailmassa. Missä liikutkin? Eläkeläisten parissa. Miten minä elän tuolla? Täällä kirkossa te kaikki olette niin kauniita ja hymyileviä ja ihania. Mutta ollaanko me yhtä ihania tuolla liikenteessä? Joku ala ajaa 40, kun lukee 70. Tunnistan itteni. Helpommin menee yli 70 kuin sinne 40. Me olemme ihmisiä. Jumala sanoi Noalle, minä olen päättänyt tehdä lopun kaikesta lihasta, sillä maa on ihmisten vuoksi tullut täyteen väkivaltaa.
siihen aikaan oli myös maailma täynnä väkivaltaa. Ei se ole ihan vielä täynnä, mutta eräänä päivänä tilanne tulee täällä maan päällä muuttumaan. Jumala sanoi, minä hävitän heidät. Se on Jumalan päätös. Ja mikä minä ihminen olen siihen sanomaan mitään. Kun Jumala päättää, niin hän päättää. Kun aika on mennyt umpeen, niin se on mennyt umpeen. Vielä on armon aikaa. Mutta samalla Jumala iloitsi. Hän oli murheellinen, kun näki sen kaiken kauneuden, mitä hän oli luonut. Se pilattiin. Raamatussa ei lue mitään, että olisi ympäristösaastoja, mutta kun ei ole mitään uutta auringon alla, ehkä niitäkin oli silloin. Ei välitetty toisten omaisuudesta. Ei välitetty naapurisuhteista. Ei välitetty toisistamme. Mutta hän iloitsi Noasta. Ja sanoi Noalle, tee itsellesi arkki gofferpuusta. Mä oon joskus miettinyt, mitä ihmeen puuta tämä oikein on. Mikä on semmoinen kova säilyvä puu. Mutta se varmaan hävisi siinä vedenpaisumuksessa sitten. Et sen takia sitä ei ole. Ehkä Noa ei ottanut siemeniä mukaan siitä puusta. Ehkä ne jotenkin DNA:n kautta voi sitten Araratin vuorelta katsoa niitä puita, mitä siellä on siinä arkissa. Ja ehkä tulevaisuudessa saamme nähdä tämmöistä gofferpuuta. Tee arkki täyteen koppeja ja sivele se maapiellä sisältä ja ulkoa. Jumala antoi tarkat neuvot Noalle. Jumala on tänäkin päivänä antanut meille tarkat neuvot. Kuinka elää uskovaisena? 10 käskyä. Ei sen kummempaa, ei sen enempää eikä sen vähempää. 10 käskyä. Kun noudatamme sitä, niin meillä on onnistunut ja iloinen elämä. Arkin pituus, sen leveys, sen korkeus. Siihen piti tehdä eri koppeja, 3 eri kerrokseen. Ja eläimiä oli tulossa. Herra lähettää vedenpaisumuksen ja hävittää taivaan alta kaiken lihan, jossa on elämän henki. Mutta sana sanoo, sinun kanssasi minä teen liiton. Ja näin ollen Noan perheen kanssa myös. Koko perhe pelastui. Tänä päivänä sä oot turvassa, jos seuraat Jumalaa. Jos olet hänen lapsensa, jos olet saanut synnit anteeksi. Palataan tänne Noaan vielä. Täällä lukee, että Jumala lähettäisi eläimet. Noan ei pitänyt lähteä juoksemaan Seem, Haam ja Jaafetin kanssa ja vaimojen kanssa ympäri joka puolella etsiä niitä eläimiä. Vaan ne tuli. Ne oli Jumalan sanan alaisia, ihan niin kuin Noakin halusi olla. Ne tuli, kun Jumala kutsui. Se on Jumalan omaa luomakuntaa. Noan tehtävä oli hankkia kaiken näköistä syömistä sinne heille. Hanki itsellesi kaikenlaista syötäväksi kelpaavaa ravintoa ja kokoa sitä talteen niin paljon, että se riittää ruuaksi sinulle ja niille kaikille. Eli ihmisille. 8 ihmiselle ja kaikille eläimille. Että niin paljon ruokaa, se oli heidän diili, se oli heidän tehtävä. Ja Noa teki aivan niin kuin Jumala oli käskenyt hänen tehdä. Me saatetaan joskus tehdä päinvastoin. No mitenkä nyt päinvastoin? Me huolehdimme asioista, mitä emme voi muuttaa. Kannamme huolta, kannamme murhetta. On asioita, mihin emme voi vaikuttaa. Mutta sitten on asioita, mihin me voidaan vaikuttaa positiivisesti. Ihmisasenteisiin. Miten minä asennoidun eri asioihin, henkilöihin, suhteisiin, ihmissuhteet. Minkälaiset on minun ihmissuhteet? Minkälaiset on sinun ihmissuhteet?
Miten sä kannat vastuuta? Perheestä, työpaikalla, missä liikutkin? Siihen me voidaan vaikuttaa. Pysytään sillä paikalla, mille Jumala on meidät asettanut. Noa ei vaan ollut kuulijainen, vaan hän teki. Hän teki, mitä Jumala käski hänen tehdä. Mutta se alkoi siitä, että hänellä oli avoin sydän Jumalalle. Onko Jumala puhunut sulle jostain asiasta? Ja sä jarrutat. En kyllä varmana. Mutta Jumala kuiskaa. Ei Jumala pakota sua mihinkään. Mutta niin kuin Noan aikana, Noa oli kuulijainen ja siitä seurasi teko. Tänä päivänä on sama juttu. Jumala haluaa sun tekevän jotain. Minä en tiedä mitä se on. Onko se seurakunnan sisällä vai seurakunnan ulkopuolella. Mutta ole hänen lähettelijäs. Minne hän sitten johdattaa sua? Ole kuulijainen. Rukoillaan. Vähän outoa kesken saarnan rukoilla, eikö vaan, mutta tehdään niin. Vaihtelu virkistää. Taivaallinen Isä, kiitos, että saamme olla kuuliaisia kuten Noa. Johdata meitä niin, että me teemme oikeita tekoja kanssa ihmisiemme hyväksi. Että olemme positiivisia siellä, missä liikumme. Puhumme sinun rakkaudesta, jota olemme kaikki saaneet kokea. Herra, kiitos, että sä autat meitä, vaikka mulla ei ole lahjoja ja taitoja, mutta Herra, anna lahjoja ja taitoja niin, että joudutan sinun tulon päivää. Ja että jokainen meistä teemme sen Jeesuksen nimessä. Aamen. Täällä seurakunnassa on naishenkilö, joka joku vuosi sitten, hän on vähän iäkäs jo, silloin oli vähän yli tuonne lähemmäs 80, ja hän rukoili Jumalalta, että Jumala, jos sulla on vielä minusta jotain käyttöä, niin käytä minua, johdata minua. Se voi olla vaarallinen rukous. Sähän joudut ehkä tekemään jotain. Tälle naiselle Jumala johdatti lastenleirin. En kerro kukaan, mutta hän on ollut nyt monena vuotena keittiössä touhuamassa ja puuhaamassa siellä. Jotkut teistä tiedätte, kuka hän on, ja Herra siunaa häntä, mutta hän on puhuva esimerkki meille, että ikä on vain numero. Se on täällä. Ja sitten se on täällä. Onko tämä kiinni vai onko se auki Jumalalle? Ei hän revi sitä auki. Pyhä Henki on hienotunteinen. Hän koputtaa. Tai ehkä vähän sivelee sun sydäntä. Haluatko? Sulla on aikaa, sulla on taitoja. Mä haluan käyttää sua. Oletko valmis ottamaan riskin? Jaabeksen rukous, aikakirja 4:9-10. Hän rukoili Jumalaa, laajenna minun alueeni ja siunaa minua. Ja mitä tapahtui? Siinä kymmenennessä lukee, ja Herra kuuli hänen rukouksensa ja vastasi. Hän saattaa vastata sunkin kysymykseen ja sun tarjoukseen. Herra, tässä mä olen. Käytä minua. Kyllä Noa varmasti sai kuulla moitetta siellä ympärillä olevilla ihmisillä. Olethan sä vähän. Dodon, ding dong, kello soi. Ehkä sinustakin puhutaan näin, tai ollaan puhuttu, että kyllähän tuommoista vanhanaikaista ei kukaan tuommoista enää usko. Eihän sitä Raamattua kukaan lue. Mutta kyllä lukee, tuhansia, miljoonia ihmisiä lukee Jumalan sana. Maailman luetuin kirja on Raamattu. Eikö ole mahtavaa? Noalle, tuonne kuivalle maalle, rakenna tuommoista paattia, ihan crazy, ja maksaa,
oltaisiin tänä päivänä sanottu. Minkälaiset kustannukset? Huhhuh. Alankomailla oli henkilö, oliko se 90-luvulla, niin sehän rakennutti tällaisen. Siinä meni eräät miljoonat euroja, mutta hän teki tämän laivan ja se kiersi vähän, kunnes sitten se jossain tuolla Norjan rannikolla törmäsi toiseen laivaan ja sitten se korjattiin ja googlassa siitä, niin sä saat tietää, mitä sitten tapahtui. Tämä laiva kellui, minkä Jumala rakennutti Noan avulla. Mutta eihän Noa sitä yksin tehnyt. Eihän sitä yksin tehnyt. Hänellä oli pojat Sem ja Sem. Ihan tulee pieni katkos tässä. Mun pitää ihan katsoa. Muistatko te, mitkä ne poikien nimet oli? Sem ja Jafet ja Ham oli just. Siinä se tuli. Tämä oli varmasti vaikea aika koko tälle perheelle, ketä ulkopuolelta tuli ihmisiä, moitti heitä kaikkia. Miten sä nyt voit tollaista tehdä ton isäs kanssa? Sun isä on vanha ja höpörö jo. Mutta tässä tilanteessa, monissa tilanteissa, kun tulee ulkoapäin paineita perheeseen, niin perhe hajoaa. Tulee ikäviä seurauksia. Mutta tässä tilanteessa tämä perhe lujittui. He pysyivät yhdessä. Ja tämä on mahtava kuva meidän seurakunnasta. Tulisi olla kuva meidän seurakunnasta. Kun seurakuntaan tuulee ja meitä moititaan ja tulee kaiken näköistä, niin me voidaan tulla yhteen. Me voidaan rukoilla yhdessä, siunata toinen toistamme, pyytää taivaan isiltä varjelusta ja menestystä. Tulla yhteen sunnuntaisin. Siellä miehet teki oman osuutensa, naiset teki mitä tekivät. Se ei käy ilmi Raamatusta, just näistä naisista ei kerrota paljon mitään. Mutta niilläkin oli oma tehtävä, aivan varmasti. Siellä piti olla aika paljon ruokaa koko perheelle. Ja viisaat on tullut siihen tulokseen, ja sinä varmaan olet viisaampi kuin minä, sä voit laskea sen, että ne oli tiedätkö, yli vuoden kaiken kaikkiaan siellä arkin sisällä. Yli vuoden. Siinä saatiin olla paljon säilytettyjä sieniä ja mitä kaikkia siihen aikaan syötiin. Paljon rehua eläimille. Paljon kaikkea. Unohtiko Jumala heidät sinne, sitten kun olivat menneet arkkiin? Ei, hän ei ikinä unohda. Jumala on pitkämielinen. Hän on pitkämielinen. Niin kuin Pietari, ensimmäisessä Pietarissa 3:20 sanotaan, Jumala pitkämielisesti odotti Noan päivänä, kun rakennettiin arkkia. He rakensivat tätä arkkia 120 vuotta. Siinä oli aikaa ihmisillä tehdä päätös. Tänä päivänä ollaan vielä odottamassa Jeesuksen toista tulemusta, ja se tulee eräänä päivänä. Ihan niin kuin Amenin Shirkan. Jeesus tulee pian. On tullut profetoita viime aikoina siitä, kuinka ovet suljetaan. En tiedä, mitä se tarkoittaa. Mutta eräänä päivänä tulee yö, ja silloin ei enää puhuta, ei enää tehdä työtä. Meidän aika tänään on tehdä työtä, on voittaa ihmisiä, naapureitamme, sukulaisia, kutsua heitä. Ehkä sanovat, emme halua tulla, fine, älä tuu, mutta minä olen tehnyt oman osuuteni. Ei voida jankuttaa, ei voida pakottaa ketään, me voidaan vaan kutsua heitä kokouksiin, kutsua kotiamme, keskustella hengellisistä asioista. Jeesus sanoo, Matteus 28, menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Aamuhartaudessa tänään kello 10 kakkosesta tuli Jumalan palvelus, ja siellä, olikohan se irakki vai iranilainen mies kertoi, kun hän oli kotimaassaan jo etsinyt totuutta, eikä ollut löytänyt rauhaa sisimpään. Tuli pakolaisena tänne Ruotsiin,
Uskovaiset pyyti häntä kirkkoon ja hän sai kuulla Jumalan sanaa ja ymmärsi, että tämä on sitä, mitä mä oon etsinyt. Menkää kaikkeen maailmaan. Nyt ei edes tarvitse mennä kaikkeen maailmaan. Maailma tulee tänne, Ruotsiin. Tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heidät Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Eräänä päivänä tulee loppu. Herran omat otetaan taivaan kotiin. Odotatko sitä päivää? Odotatko? Joudutatko sitä? Me voidaan jouduttaa sitä, me voidaan odottaa. Ja kun kaikki oli valmista, arkin valmistamisessa meni 120 vuotta, lukee ensimmäinen Mooses 7:7. Noa meni arkkiin yhdessä poikiensa, vaimojensa ja poikien vaimojen kanssa veden paisumusta pakoon. Eräänä päivänä Herra kokoaa kansansa pois täältä. Sitten on oleva itku ja hammasten kiristys, lukee Raamatussa. Sen jälkeen, kun me ollaan menty taivaan kotiin. Kuka sulki arkin oven? Yes. Jumala sulki arkin oven. Kun Jumala sulkee, sitä ei kukaan enää aukase. Oli se aika järkyttävää Noan perheelle. Ehkä he kuulivat jotain huutoja arkin ulkopuolelta, mutta muistakaa, että se oli piha, siinä oli pihkaa ja semmoista vähän eristävää, että ne ei varmaan kaikkia kuulu, plus että kaikki eläimet oli siellä. Mä ajattelen tällainen näin, että kun ne oli siellä, siellä oli giraffia ja siellä oli vaikka mitä elukkaa siellä. Joku on laskenut, joku viisas, että siellä oli 45 000 eri eläintä. Se oli aika iso niin kuin se laiva, kun oli 150 metriä pitkä ja tota noin 15 korkea, 25 leveä. Niin sinne mahtui. Jumala sulki arkin oven. Ja sitten alkoi satamaan. Sitten tuli. Taivaan akkunat aukesivat ja syvyydet, missä oli vettä auki. Niin tänä päivänä ollaan löydetty semmoisia maan sisällä, semmoisia valtavia lähteitä niin kuin siellä maan sisällä. Et, niin kuin Jumala aluksi liikkuu vetten päällä, te muistatte ihan Raamatun alkusivulta. Täällä on valtavasti vettä täällä maan päällä. Ja kun Jumala aukasi, niin sitten sitä tuli. Ja sitä tuli niin, että vuoren huiputkin peittyivät, mutta arkki kellui siellä yläpuolella. Kebnekaise, kuinka korkea se on? Oliko se 2800 jotain? Vielä, se on vähän kutistunut, kun jäät on sulanut. Mount Everest, 8000 ja risat. Ajatelkaa sen 8000 metriä korkea. Vuori. Ja sen yläpuolella, ja siellä oli Noa perheineen. No oliko niillä kissanpäivät siellä? Ei, sano joku. Mitä ne siellä teki sitten? Ne vaan pyöritteli peukkua. Oi, täällä on kiva. Juodaan vähän kahvia. Just ne ruokki eläimiä. Ja kun täältä menee sisään, niin toisesta päästä tulee jotain. Niillä oli kovasti työtä. Mä luulen, että ne oli aika uupuneita ja väsyneitä sen vuoden jälkeen. Kun lopulta arkki tuli Araratin vuorelle ja pysähtyi sinne. Juosko ne kaikki ulos yhtä aikaa? Ei. Niiden piti odottaa ja odottaa ja odottaa, kunnes vesi hävisi pikkuhiljaa. Sitten piti Noa lähettää se korppi, muistatte sen kertomuksen. Mutta se ei vielä voinut lähteä ulos. Sitten se lähetti sen kyyhkysen. Ja mitä kyyhkynen kuvaa? Mitä kyyhkynen kuvaa? Pyhää henkeä. Ja pyhä henki on täällä tänään läsnä. Antaa voitelunsa, antaa puhdistuksensa, johdattaa sun ajatuksia. Pyhä henki kuvaa myös sitä, mitä me ihmiset ei nähdä.
Me ei nähdä sydämiä, mitä siellä on, mitä ihminen on kokenut, mutta Pyhä Henki näkee. 3 kertaa se kyyhkynen lähetettiin. Te muistatte, 3 on aika semmoinen, Jeesus oli 3 vuorokautta haudassa. 3 käytetään monessa eri paikassa. Isä, Poika ja Pyhä Henki. Hän on auttaja. Hän on auttaja. Ja vallankin uskovaisten auttaja. Kun Herra käski Noa lähtemään ulos, silloin Noa lähti. Ja ulos tultua, mitä Noa teki? Rakensi saunan, alttarin. Kenelle? Herralle. Hänellä oli jo uhrieläimet mukana siellä. Rakensi alttarin. Tiedätkö, nyt viikko sitten maanantaina mä pääsin käymään saunassa. No te käytte varmaan joka viikko saunassa. Mutta mä kävin semmoisessa saunassa, että se kellu veden päällä. Se on sen Bastu Flotte. Ja kun mä lähestyin sitä, niin sieltä saunasta tuli semmoinen, oi, siis mä ihan sydämestäni, aiko tuoksu ihanalle, se oli puulämmetteinen. Te ymmärrätte sen tuoksun. Ja kun ei ole pitkään aikaan käynyt siellä saunassa, ja sitten kun se tuoksu tuli. Ja sitten Raamatussa lukee tällain. Noa teki alttarin, rakensi sen, kiitti varjeluksesta, perheensä puolesta, kiitti taivaan luojaa. Ne oli säilynyt, ne oli pelastuneet. Kun Herra tunsi miellyttävän tuoksun. Miellyttävän tuoksun. Mikä se voisi tänä päivänä olla se tuoksu? Voisi olla vaikka meidän huulien kiitos Jumalalle. Voisiko olla? Kun Herra kuulee meitä, kun me kerromme Herralle asiamme, se on miellyttävää hänelle. Sä ajattelet, että en mä voi tota asiaa Herralle sanoa. Mutta eikö hän jo tiedä kaikki meidän elämästämme? Ihan joka ikisen asian hän on nähnyt meidän elämässä. Kaikki on avointa hänelle. Mutta miellyttävä tuoksu. Hän ajatteli Jumala sydämessään, minä en enää koskaan kiroa maata ihmisten tähden, sillä ihmisen sydämen taipumukset ovat pahat nuoruudesta saakka. Jumala teki liiton heidän kanssaan. Ja se liiton merkki on sateenkaari. Aivan valtava, kun me oltiin Ahtien kanssa tuolla pohjoisessa, Kilpisjärveltä ajettiin Tornioon, niin siellä tuli sateenkaari, kun oli satanut. Sitten tuli vielä toinen sateenkaari, vahvisti sen ensimmäisen. Mikä näkyy? Ja kyllä se jotenkin, joo Herra, tämä on se teksti. Joskus Jumala vahvistaa meille asioita. Te luulette, että se on niin, tosta vaan Helena tulee ja puhuu ja se on... Ei se ole niin. Arvaa, mua on jännittänyt niin ihan hirveästi. Yhdelle likkakaverille kerroin, että tuntuu ihan kuin mua vietäisi telotettavaksi. Mua jännittää niin. Mutta kun Jumala antaa jotain meille, Jumala antaa jotain sanottavaa, niin kuin minä koen sen. Ehkä sä koet, toi Hyttysen ininää. Kärpäsen surinaa minun korvissani, sanoi Sinuhe. Mutta kun Jumalan Pyhä Henki tulee, se murtaa meitä. Se murtaa sinua. Se murtaa meitä yhdessä. Saamme rakentua yhdessä. Ja muista se, että jos et muista mitään muuta tästä puheesta, niin muista, että Jumala ei ikinä, ei koskaan unohda sinua. Mikään ei voi erottaa sinua, meitä, Kristuksen rakkaudesta. Pidä hänestä kiinni. Hän vie sut perille. Jos oot rasittunut työstä, hän uudistaa ja vahvistaa sua. Amen. Onko tämä mikki päällä nyt on? Kiitos Helena tästä saarnasta. Ja mä voin vaan vahvistaa sen, mitä Helena sanoi, että
Jumala kyllä kuulee rukoukset ja se voi olla vaarallista rukoilla, että Herra käytä mua. Minäkin rukoilin, kun tajusin, että on niin paljon kansoja, joilla ei ole Jumalan sanaa omalla kielellä, että Herra, lähetä työmiehiä. Ja myös sanoin Herralle, että lähetä toi Arja mun kaveri, kun se oli kielenkääntäjä, ja sehän olisi ollut mainio siihen. Mutta Jumala kuuli kyllä mun rukouksen, mutta mä sain itse lähteä. Että nämä on todella vaarallisia rukousaiheita, mutta siitä huolimatta Jumala antaa rikkaan elämän, ei ehkä taloudellisesti, mutta muuten, kun kuljetaan siinä, mihin Jumala meitä kutsuu. Nyt Juhan tulee vielä laulamaan meille, ja näiden laulujen aikana, jos koet, että Jumala kutsuu sinua ennen kaikkea pelastukseen tai on muita rukousaiheita, niin voit tulla tänne esille, ja meillä on meidän esirukoilijat täällä paikalla, että jotka tulevat rukoilemaan puolestasi. Ja sen jälkeen sitten voidaan mennä jatkaan tuonne kahvion puolelle sitä meidän yhdessäoloa ja Jumalan palvelusta. Kultakaupunki mun sydämeni kaipaa. Siellä on tuskat, murheet, kaistot, tauonneet. Levon uupuneelle Jeesus luonan antaa. Rakkaus kuivannut on kaikki kyyneleet. Oi mä kaipaan tässä luokse Jeesukseen. Oi mä kaipaan tässä luokse Jeesukseen. Kaipaan seurassansa iäisyyden viettää. Oi mä kaipaan tässä luokse Jeesukseen. Luona Jeesuksen ei sydän verta vuoda. Päättyi sairaus, jäi köyhyys, kurjuus maan. Eikä portteihinsa syntiä saa tuoda. Kultakaupungissa ikirauhan saa. Oi mä kaipaan tässä luokse Jeesukseen. Oi mä kaipaan tässä luokse Jeesukseen. Kaipaan seurassansa iäisyyden viettää. Oi mä kaipaan. Tässä luokse Jeesuksen. Kultakaupungissa kohdata me saamme kaikki rakkaat, joita kerran kaivattiin. Vaikka kyynelimme täällä eroamme, kiittäin käymme uuteen Jerusalemiin. Oi mä kaipaan tässä luokse Jeesukseen. Oi mä kaipaan tässä luokse Jeesukseen. Kaipaan seurassansa iäisyyden viettää. Oi mä kaipaan tässä luokse Jeesukseen. Oi mä kaipaan tässä luokse Jeesukseen. Oi mä kaipaan tässä luokse Jeesukseen. Kaipaan seurassansa iäisyyden viettää. Oi mä kaipaan tässä luokse Jeesukseen. Kädelläsi asua mä saan, turvallisin käsi täällä maan. Siellä kaikki saavat uuden sydänneen, rauhan annat haavat sitoen. Onneni on olla Herraa lähellä. Turvata voin yksin Jumalaa. Onneni on olla Herraa lähellä, tahdon laulaa.
saa. Se on rikas käsi antamaan. Siellä armahdusta meille tarjotaan, eikä kadotusta milloinkaan. Onneni on olla Herraa lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herraa lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra kädelläsi itkeän mä saan, kohonnut teikäsi kostamaan. Sitä naulat pisti pahuus ihmisten, anteeksi soi risti kaiken sen. Onneni on olla Herraa lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herraa lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra kädelläsi unen painan tään, kutsut ystäväsi lepäämään. Käsi minut kantaa uuteen elämään, ikirauhan antaa valon jään. Onneni on olla Herraa lähellä, turvata voin.